Jaa. Ei oo sä vittu hiljaa, sä oot emäs nussittu vittu. Mä nussin sua ylös, vittu ylös alas sivut sivulle. Kuolit sä? Ammutaan mitä? Nosta ne kädet ylös vittu. Äijä Et sä vissi on viittinä näin piilaa, pelle. Pane vittu kädet ylös sit vittu. Vittu ei tää ovi aukea, mitä? No joo. Älä nyt vittu sää. Joo. Vittu vissi. Vittu tää vennys ja... Mitä hilvettiä? Se vennysjätkä lähtee ihan just vaihtaa. Oi joo. Mä vedän sen vaan kylmäksi. Kato tää äijä. Pommutaanko se renkaat? Ei vielä. Tekee yhden virhan. Pitäisikö pistä saarelle? Mitä? No niin, RDM, no niin. Nois. Seuraavaksi kun Benikseen näkee, niin se voi ampua. Et musta tuntuu, että se taitaa lähteä kohta puoliin saarille. Onks tää se mitä vittu se kohtelee mun autoa? Juu, se rämmäsi ihan paskaksi ja sit sen jälkeen se vielä ampui vittu metsässä. Eiku metsänä, vittu kumpi nyt vittu se nyt olikaan. Joo, musta tuntuu, että se lähtee saarille vittu. A few moments later. Pääsee yli. Meillä oli kaupparassa just. Vittu sä et sanonut yhtään vittu mitään. Mä huusin sulle just sitä kädet Juu, ylös. et vittu saa suutaan. Olet liian kaukana. Juu, just noin. Guys, what the fuck? No button. Self-destruct. Guys, I'm jumping Itse tuhonappi on siellä. Hey, guys, we found landing spot. Landing spot found. We go land there. Mihin me ollaan ländäämässä? Mihin me ollaan ländäämässä? Mä en näe mitään. Mihin me ollaan ländäämässä? Got the airlines landing. It's very 5 out of 5. No worry, guys. Trust. That is very trusted. Oh no, there is. Kai pitää varaa maksaa palkkaa. Siis tämähän on yksi oikee poliisityö vittu. Ai vittu. Kui vitun nolla. Vittu. Ai saatana. Vittu, et nousa siitä saatana nisti. Ai!
No. Ai! Vittu! Ai saatana. Mä vaan tuun vittu. Vittu ja osuu ispe, saatana. Kolmonen painaa rankkaa päivää niitten kanssa. Tuosta on Kyllä, aika yhdestä rankkaa kanssa. päivää. Ei tuu tänne Kustas, mulla on sun salainen asia. Se tietää joo. 11 ei saa kuulla. 11 ei saa kuulla. Mistä? Meidän saatat toi 11 imemään mun muna. Millä se onnistus? Mitä? Mitä se huutaa täällä jotain? Mitä vittua? Mitä vittua? Sinne ette halua mennä.